Jaha, terve vaan sunnuntakki. Tänään tulikin tuossa on aurinkoinen päivä ja pakkasta on, mutta vieraita tuli Murrikka Mantu. Terve vaan pitkästä aikaa. No morjensta. Tai sitten viimeksi kävin, minä olin Savotassa Valtran kanssa tuolla. Kyllä, kävin tuolla metässä oltiin. Vähemmän oli lunta. Niin. Nyt on lunta. Hirveän mustalta näytti. No nyt paran. Mustohan se välillä saattaa olla nämä. Niin se on niin kirkas on tuolta tuo ikkunasta tuo päivänvalo. Valo. Ylivalo. Mitenkä sinä sanot? Joo, niin sinä olet siellä vaan kurottajan hommissa. No tällä viikolla oli nyt oikeastaan olin tuolla Lahtipuolella, että minä ajoin sen pikku e-kortin ja oli sitten ajoin noita nostimia, kun sen tarvitsi. Se oli pikakurssilla piti ajoa, kun ne rupesi kyselemään keskiviikkona sitä korttia, että onko näitä ei ole, mutta kokeillaanpa se huomenna. Niin torstaina minä ajoin, kävin kirjalliset aamulla 7 aikaa ja iltapäivällä ajoin vaille 4 inssin sitten. Joo, sille pitää ihan peruuttaa sitten. Joo, peruutuskoe on siinä ja käsittelykoe on ensiksi, että vaunu pitää 90 asteen kulumaan semmoisen rattaan peruttu ja irrottu ja sitten ajo aato pois ja takaisin kytkeen ja kattoo valot ja vilikut ja sitten, että on pyörät olevinna ja kuorma sijoittu ja semmoinen on se ja sitten 1,5 tuntia inssi ajua kaupungissa. Joo, onpas se monimutkaiseksi. Minä ja 200 euroa rahaa siihen vielä. Minä kun kävin minun nuoruudessa, niin minä kun kävin sen pikku en, niin silloin sai kun se siirtymäaika, niin sai kun ilmoittaa. Joo, se on ollut, niin on ollut semmoinen. Se minäkin muista kävin vaan valokuvassa, tuli uusi ajokortti ja siinä on sitten. Joo, 200 euroa melkein se maksaa nyt ja sitten niin uusi kortti tuli, se pitää uusia nyt 5 vuoden välein. Se vielä muuttuu siinä nyt. Ai jaa, no onpas kaikki. Se oli joku 30, se on niinku passi, että se on sulla 5 vuotta voimassa. Ai jaa, mutta ei tarvi kuin ensi ajan. Ei tarvi, kun muistat vaan uusia. Joo, niin se on ihan niinku melkein kuin ei tarvi sentään lääkärin tarkastuksessa. No ei ainakaan siinä nyt vielä tarvi. No, kyllä ne vielä senkin. Se tullohan se varmaan siinä. Täällä on sama kuin liikennelentäjällä, jos tuo terveys, jos mä en ole peräkärriä vähintään. Kyllä, suunnilleen hävittäjä, lentäjä terveys. Ja sitten voi ajatella, että uskaltaisiko antaa tuon pienen muuli peräkärriä vettä. No, ehkä. Kyllä. Vai nyt isoja kuormia, että otan mehtäteillä ajelen. Kyllä, ja sarviraktori saankohan minä kytkin, nyt minä saan 2 kärriä siihen laittanut, on kärri. Eikö sinun pitää käydä luokitus, että saatko sinä sarviraktoria, en nyt sinä saat niinku tyhjiä kärriä saatu vettä. Kyllä, nyt painoa, kun pitääkö minun vielä lisätä kirjaa. Niin, nyt pitää sitten käydä sitten luokitus, kun liikennelentejä, että saanko sarviraktoria vettä. Kyllä. Niin. Mutta joo, tässä olisi sinulle vähän tuomisia tuolta meiltä. Joo, niin tuossa, mutta jos joku ei muista, ja varmaan niin kuin uudet katsojat ei muista, niin Murrikkamaan oli silloin, kun rakennettiin konehallia, niin oli nostelemassa peltiä tuolla isolla kurottajalla. Mikä murujuoksu? Muru otti ne. Niin oli peltiä katolle isolla kurottajalla. Sitten käytiin kahtelemassa myös maisemia tuolla. Kyllä, ja sitten on video sinunkin kanavalta löytyy sieltä. Ne. En muista millä nimellä, mutta löytyy sinun minun kanavalta. Joo, minä voin laittaa vaikka tämän videon loppuun sitten linkata ne videot, niin saattaa käydä kahtomassa. Sieltä löytyy myös sitten tuosta konehallin rakennuksestakin, nyt jos uusia katsojia on tullut, niin kyllä. Video. Joo. Mutta tosiaan, tässä on meiltä töistä laittavat sulle pikku lähetyksen. En tiedä mitä se sisältää. Ja sitten on, kun minä olen nähnyt, kun sulla on pipoja paljon, minä olen nähnyt sulla. Niin on. Mutta minä olen nähnyt, että sulla on kaala aina paljana. Onko se? Tässä on tuupihuivi nyt isälle ja sulle molemmille omat nyt, että sä olet kelekalla aijassa nyt sitten. Mulla pitääkö tappu tuupihuivia oikein käytetty? No, ota sen pois ja vajat tähän kaalaan, sillä on monta käyttötarkoitusta. Mennään vaikka käteen. Vaikka niin, mutta kaalaan se on tarkoitettu kuitenkin, niin eikä kätte. Eikö se hanskattana sanota, että pannaanko pakettiin vai veittekö kättä? Morukki tuli tuonne istumaan jotta. Sinähän saat sen veitte ihan just silleen, kun otat lasit, niin ehkä helpottuu. Mä oon kahtona näitä ohjeita, mutta minä en ole nauraavat. Minä olen joskus kokeillut videolla noita. Minä on sitä paljon. Minä joko pidän sen, pistän sen ihan joko nui, tai sitten jos on kolmin kyljy, minä jätän sen takaosan täältä tänne. Minä vedän sen niin korvien päälle. Niin kyllä.
Sehän näyttää vähän mummolle, mutta... Nee. Mutta... Miltä minä näytän nyt? Hyvällehän tietenkin. Niin. Aika paljon äitin näköinen. Mm. Mutta sehän riippuu miten sitä pikkuu. Yleensähän monihan pitää sitä tässä kaalalla, että se on niinku tässä vaan. Joo. Mutta kyllä se minulla ainakin on. Nyt vaan tuota, tuo kahvilautan ja sokerpalaa huulle ja imemään kahvia. Kiitos. Hyvästi mä niissä. Niin. Tämä toinen on sitten isälle annettaa se. No, no okei. Okay. Että et sinäkään palailu nyt sitten ennen. Mm. Tässä kelekalla taas ajella, mutta ei tällä pakkasella kyllä kehty. Aika viikko. Siellä on sitten jotain muuta on meiltä lähetetty töistä sulle. Mikäs tämä tuppa? Niin kiitoksia ensinnäkin Ramirentille ja Murikkamanille. Näin minä on kärki. Joo, minä olen viestin välittäjä. Joo. Minut laitettiin tänne viestin tuojaksi. Vieläkö ne seuraavat meikäläisen? Mitä? Kyllä ne on, mulla monta niitä ja kyllä ne siellä töissä aina kahtuvat. Joo, mitte se. Molempien. Hurjii siellä. Kyllä, eihän me hurjita pahasti. Ne. Olisikohan sinne jopa, en ole varma, onko se ihan ensiapulaakku tai joku tämmöinen. Ai jaa. Mullahan ei vahinkoja satu. Ei no, ei joku. Ei kun tämä on ostoskas. Niin on, anteeksi. Joo. Kylläpä joo. Huijasivat meitä, en tiedä minä. Joo. Se on kokkoon taitettava ostoskaas. Joo. On hyvä, Timolla on aina ostaa noita muovipussia. Niin tuo. En muista aina ostaa. Näitä on, tuolla on tuota, tätä aina kestokassia otettu kaupasta. Niin eikä muista ostaa. Ei muista, kyllä, sama vika. Pitäis autossa olla. Kyllä. Heti vie auton. Meillä on etteisessä siinä, että lähtee, niin ei sitä muista ottaa. Jos autossa hyvä pitti, että kauppakaan. Ramiren, nyt on Ramirentin tota... Tämä pitäisi... Näistä voisi antaa Simolle ja Arillekin, koska nekin oli mukana. Kiitos. Kyllä. Joo. Mulla on lippahattu ja on joku. No niin, minä arvelin, joo, että sulla on varmaan... Mulla on lippahattu ja sitten vielä vaununkin on vielä muutama lasti. Kiitos. Nämä on Ramiren. Nyt on pipo. Minä toin tuupihuivun, niin onneksi Ramirentti antoi sulle pipoon nyt. Niin voi, on molemmat, on kato sitten. Ai niin, tämä on tuota ihan sinun logo. On, se on ihan minun. Joo. No mä oon käyttää näkyy. Ja tämmönenhän, mulla on tämä tämmönen, tuli se huppariikki, mutta näistä tuli ihan hyvän näköisesti. Joo. No niin. Onko sä, ootko ihan myy... Älä pimahtele, kuule kamera herkäs nauhoit. Meissä on nyt... On niitä myyty näitä huppareita muutamia. Joo. Satoja tuhansia. Ei, ei ihan satoja tuhansia. Mitäs tämä on? Onko se siemenpulveri? En tiedä. Siemenneste. Eikö tämä on tuota jotain? Mitä tämä on? Uudet lasit. Mango salmiakki karamell. Mango. Joo. Onko se nyt mitenkin sitä käytettä? En, minä en ole kahtonut koko kassin sisältöä, ei ole mitään havaintoa muuta. Onko se sanottu, että onko se niinku... Kissan vai koiran ruokko? Ihmishirviä. Ei, ei tämä on tota, ei tätä... Mango, tämä on karamelli. No se on, joo. Ne on varmaan tarkoitettu, että ihan syötäväksi. Siltä. Kyllä se onkin. Pennässä lukista ei syötäväksi, jos tuota... No tarkkiahan ne. Niin. Aika jännän makuisia. Mango, salmia. No mä oon vähän tämmösiä pastillimaisia. Niin. Imeskeltäviä. Salmia enkin maku, mutta sitten tullut myös mango läpi. Kyllä. Ei tässä se ollenkaan pahaimpi. Ei. En oo kyllä tämmöstä maistanut itse. En oo kyllä minäkään, mutta... Kerta se on ensimmäinen. Niin. Jatspeliä. Mitähän se tarkoittaa? Jatsipeli on. Sitä on minusta ne nopaat kato ja siinä heitellään. Minulla on semmonen... En oo ite oikeastaan milloinkaan. Minusta siinä on noppia useampi ja sillä heitetään. Noppa. Kyllä. Aha. Siinä on varmaan ohjeet. En oo ite pelannut jatsia milloinkaan, mutta... Siellä on varmaan ohje. Jatsin tahti. Ei ole tangon tahti. Niin.
tangontaita. Eilen oli tangontaita ja tuota Anja ja Janne järjesti konsertin tuolla Laukansalolla. Eräveikkola on semmoinen maamies. Olisi saanut tulla porukkoa sinne, mutta eipä näkynyt. Oliko ne niinku porukat hukassa? Oi, ei sillä ollut taas kolme pari. Eihän ne ole pakko sillä. Ei ne varmaan ole. Aika paljon mainostettiin minä kanavalla ja sitten lehdessäkin on ilmoitettu. Joo, mutta kun ihmiset tahoo lähteä talvella, niin pitää joku huippu esiintyjä suoha, että sinne. Niin. No, että Madonna sinne oli, mutta ei sitten kiirin. Madonna ei kärinä sitten, no voi hyvänen aika. Minun piti olla sillä, no en, minussa nyt ei ole mitään kaatumista. Hyvinhän, no olihan sulla uusi tilaajamäärä, mä nyt rikki katoin, että oli 60 000 filioita, mä nyt rikki sulla. Niin, hajoona, katsojat on hajoona rikkiä. Ne on tuvat hoitoon katsojat. Tai sitten myö hoidetaan niitä katsojia, voihan sulla niin nippää. Se on tietysti, se nyt tuli piikki semmoinen tuon telekkarsarjan takia. No se varmaan isosti näkyy. Se näkyy, se on Tille jo merse tuossa, niin se lähtee näin alaspäin, kun tuo meni tuo sarja. Ainahan se näkyy, aina joku tulloo ja mullakin vaikka niin. Paljon on, mutta niin. Alasta jostain se on lähettävä niin. Kuitenkin. Se on semmoista aaltoliikettä. Kyllä. Tille jo merse välillä kasvaa, sitten taas häviää lähtöä porukkoon ja samahan se on katsojaa meidät. Kyllä, eikä tiedä ikinä mikään video, että saattaa olla ihan tavallinen video niin kuin tehdään, niin saattaa olla 10 000 näyttöä, vaikka et voit ajattele, että ihan tavallinen. Ne. Ja sitten semmoinen, joka videoita on hionna ja tuota editonne ja muuta, niin kukaan ei jurkkaa katsoa. Elää muuta sanoa. Ihan kiva. Kyllä, ja mä näen ihan kivilessä. Ne. Kyllä. On huomannut sinä. Ne. Kyllä, joku varmaan oli ihan semmoinen, että ottaa oman kameran kätteessä kävellessä, jotta selosta, niin saattaa kaikki tykkää. Kyllä. Hirveästi kaa. Jospa tätä meidän sunnuntain puuhastelua vaikka joku kahtos vaikka istuttaa vaan pöydässä ja tarinaa. Niin, no ei sitä, ne tämmöisestä ne kyllä tykkää monet jotain. Kyllä. Mutta tavallista. Kyllä. Tavallista. Tuossa on tuo Timo pitää kuvata, kun sä sait tuon kunniakirja tänä aamuna Tuusniemeltä. Minäpä ne kummoa sinuakin välillä. Aina valittelut, kun minä ammoot aina näyttää turpaa, mutta ehkä sitä muutakaan ei ole sijas näyttää. Ei meillä oo tuota. Miten pöytäkirja, kun pöytäkirjan tarkastaja pitäisi olla. Pöytäkirjan pitäjä pitää. Joo, siinä minä en oikeasti tiedä mitä sitä minä en ole, mutta noppia siinä heitetään. Mulla on muutama kaveri, jotka pelloo sitä ihan tosi paljon. Se on kuulemma ihan mukava peli, kun on porukka tänne. Pöytäkirja. Kaikki kolme heittäjätä. Ensimmäinen heitto antaa 1-4 aika, anna 16 ole ja heitet muut kolme noppaa uudelleen. Toinen heitto antaa 6-4. Kuutonen jää yrit kahdella. Onpahan monimutkaisen tunnusta. Ei perkele. Ehkä siinä on helppo, jos joku on pelannut, jos satut semmoseen. Niin. Sinä et ole. En ole. Ei voi pelata nyt, kun mulla on se on ihan yhtä hebreätä mulle kuin sullekin. No. Tässä on aika monimutkaiset on nuo sijaan. Jatkolukke ilman lasi. Niinhän minä vielä, minä olen alle 40. Vielä minä en. Kun olet minun ihmisiä. Kyllä. Emme. Nuorhan se sinäkin, oot vasta rippikoulun käännyt. Niin, vähän, ei oo kauan rippikoulun. No ei joo, pappikin on vielä elossa. Ne. Vai onko? Itse asiassa ei oo. No se on ollut sitten vähän vanhempi pappi. Tosiaan se taisi tulla syöpä. Niin no niitä on paljon kansan niitä. Enpä tiedä kyllä, onko minunkaan rippipappi, en oo varma, että onko elossa. Joo. Ei, luulen kyllä, että ehkä on se muutti ehkä pieleveltä poikkeen. Joo. Aika monimutkaista. On. En tiedä, pitäisi olla tuota. No kiitoksia kuitenkin. Tää kahta, en tiedä, jos joku on pelannut niin nopeasti. Onhan sinä vielä pakkaspäiviä tai saepäiviä. No nuo on, nuistan tuo minäkin, jos se on tiiä. Pelikoo. No. Minä en ottaisi pelikookkin ennen perehti. Jaa. Eikö, etkö ole katkoa pelannut, etkö? En oo kyllä. Jaa, me on kyllä pelattu niinku mummo, no. Esim. Mummon kanssa pelattiin, se opetti oikeastaan katkon pelin. Räsypokko. Sitäkin on joskus pelattu. Mummon kanssa. Ei mummon kanssa kylläkään. Sitä se ei, no, mutta... Kiitoksia. Mulla on Pontenno. Tässä on sitten... Onkohan siinä, siinä on se, siinä on sitten T-muki sulle. Ramireen muki. Jatko sinä muuten teetä kyllä, vai kahvia? Teetä, en joo. Kahvia. No sen muistan vielä kyllä, sen niin. Joo. En ole tapoja niin muuttaa. Joo. Kiitoksia Rami Rentille ja terveiset ja talven ja kevään jatkoon. Sama. Kyllä. Ja kaikille muillekin sinun kahtojille ja minun kahtojille. Niin.
terve. Pitää se näkyvä sinun niin. Uutis sieltä. Valitettavasti. No ei se. Editoit pois. En varmasti ihan edit. Ihan kuuluu, kun mä tiedän kuuluu. Panees kassiin, se on, kun ei vaan vettä se on, niin se on hyvä kassi. Joo. No sieltä saat sitten antaa vaikka niille Simolle ja Koneemanille. Niille. Niin pitäisi antaa, no pojat tullu sitten tuohon rakentille. Joo. Jee, mutta tässä ruvetaan juomaan kohta teetä ja kahvia. Kyllä, kyllä. Ei oteta konjakkia tällä kertaa. No sillä konjakkia, mutta ei myö tänään oteta. Otetaan joskus sitten. Huomaa. Sitten ehkä tiistai-iltana. Niin, ai niin, sulla on pitkä vappu. Niin pitää sitten ottaa joo. Ehkä muutama mökiin. Joo. Mutta ei mitään, tuota, me ruvetaan nyt, kun mulla on vähän kamera-ongelmia, niin Timo lupasi aattoa minua. Joo, niin katsellaan vähän sen. Niin. Minä tiedän, otetaan sitä myö ehkä videolle, ei oteta sitä, ehkä myö ei sitä tarvita videolle, vaan otetaanko myö siitä? No katsotaan. No katsotaan, mutta jos ei tule tähän muuta, niin minun puolesta morjesta ja... Joo, kiitti vaan näin kuin kevättä. Jaha, nyt on tuota tietokonehommat selätetty, niin nyt katsellaan vähän tuota länkkäriä tässä vielä tässä illan kähmässä. Morjensta. Ja morjesta teillekin. Niin, siellä on... Terve vuo. Nyt on opittu uutta aika paljon, että Insta 36-kamerata käytti itse asiassa aika paljonkin. Mulla oli, siinä oli yksi asetus, minä en muistanutkaan sitä. Ja metsä meni minua aattosi, siis saattiin kuntoon. Se otti, joo. Mikä se oli se hieno, stilttikuvaako se oli? Niin, stillikuvia se jotakin semmoista jännästi niin kuin otti, vaikka ei pitäisi ottaa. On valokuvia, semmoinen asetus oli siinä pian. Kyllä, niin nyt saattaa ehkä jopa onnistua, että saattaa vielä tulla illalla yksi video siitäkin, jos kerkin tämän huomenna. Niin vai, vai mikä timeä lapsehan se on? Joku se. Semmoinen asetus. Katolla, nyt ei välitä, ei pystytä ajamaan tällä vielä, sen verran on kylmä, mutta... Siinähän se länteläinen on. Niin. Vähän kohmeisen näköinenhän se on. On se. Siinä eilen. Tappelin ja yksi tuo pulttiin jäi kiinni tuo hylsy. Niin pitää hakata se irti tuo se mutteri sitä hylsystä. Nämä no, on erikoiskiertepultit. Niin kai se on semmoinen hyvin tiheä kierre. Tiheä kierre näkyy olevan. Onkohan sama pultti kuin näyttää niin kuin Volvossa on meillä traktorissa? Niin no en tiedä, ilmeisesti Fordin 5-tonnisessa kuulemma samat ois nuo puntti ja mutteri. Jaa, voi olla sekin. Joo. Eipähän minä muista. Ne monessahan soittaa samanlaisia. Niin on. Meillähän oli silloin se oli Leolandin vielä se kaivuri. Joo. Siinä ei ollut tätä etukaan. Joo. Tämähän on Leilandi kans. No onko se Leolandin moottori? Leilandin moottori. No se on. Eli Leolandin teollisuusmaalla. Joo, se on silloin samaa kuin... 272 kuin tämä. Joo. Onko siinä kuten, että onhan tässä jo hydrostaattinen veto? Muunnin kone. Niin, siis se, joo, semmoinen on niin kuin meillekin. Olisi. Joo. Siinä on länti. Nelivaihetta ja suunnanvaihe ja muunnin kone. Joo. Ja meillä on sillä, että ajuu. Tässä on jarrut, meillä ajettiin sillä polokimella oli siinä. Joo. Se ajuu ja. Oliko siinä telat? Ois siihen oli telat, mutta ei ollut koskaan meillä pian. Joo. Tämähän on vähän sillä ilman Metsola Erkillä uudempi tämä. Niinhän se oli. Mm. Se on tota... Sä pitäis kysyä, että mikähän siihen Erkin kaivuriin niin, on tullut. Niin, jospa tähän tullut on samaa fikkaa. Se pitää Erkille meihin soittaa niin. Tuohon oven lukko. Mulla olisi nyt tuossa lukotkin, kun tulisi pikkusen vähempi pakkasta vaihtaisi nuo lukot. Ei näitä niin sanottaa, niin ei ole mikään mehulinko. Ei ole, tämä paljon vuotta. Ei ole, minä olen seurannut, että ei tuolla, mitä on tippunut, niin on ollut sulanutta vettä. Kyllä. Niin ei, on kyllä tosi kuivan näköinen. Niin. Hyvähän tässä on tämä kaaha, pystyy lumia. On se. Kun nyt on kommentoitu, että sitä mieltä ilman etukuormaita ei voi ellei, no nyt on etukuorma. Se on totta, minä olen, meillä puuttuu se vielä. Niin. Ei ole etukuormaa raktoria vielä on. Koti ei ole oikea koti ilman etukuorma. Kyllähän se vaan monessa niin kuin sinunkin hommassa niin varmasti apua olisi niin kuin itsellekin meillä, mutta ne vaan tahtoo aika kauan. Tuossa on piikit, on no
No niin, sinä pystyt halakoja sille. Joo. Säkkiä voit kuvaa tuossa. Ihme kyllä tässä toimii jopa tämä pikakitkin, että ei ole tuota hitsattu tai säretty tai umpeella. Mekaaninen kylläkin, mutta toimii. No. Kertalla on nyt pari kertaa kokeillut tätä rukkipiikkiä. No. Se on vähän niin kuin, no sinähän muistat Wardin niin se no, kyllä. Onko sitä kuulunut, onko ajuussa vielä, onko vittä entisen omista, onko ottanut yhtä? On se, se nyt otti viimeksi yhtä, että pikkupari sitten se on ilma, ilmoa vettä, että se on vähän niin kuin joutunut ilmoamasta, että kyseli muuta, että onko siinä semmoista ollut. Ja mikähän oli toinen, niitä lämpärin puhaltimia kyseli, jotta mikähän kun ne on ne pätki. Sekin oli tuttua mulle. Ilmaongelmia siinä ei ollut, mutta se oli ne pätki, ne lämpärin puhaltimet. Joo. Siinä on kun johtoja heiluttelua, niin se lähti pian. Varmaan jos siellä, niin varmaan jos sieltä liittimiä ruppaisi puhistelemaan, niin voisi. Ootan sinä jo tällä varmaan lumia vähän työnnellyt. Oonhan minä työnnellyt ja kaivellut lumia, harjoitellut kaivomista, niin lumia siirrellyt kaivulain. Sinänsä tämä on kätevä, kun on tuo kaivulaite siinä perässä ja monitoimikone semmoinen. No joo, ja ei ole hirmu iso. Ei ole. Ja nättihän tämä on tässä pihapiirissä siinä. Niin. Jospa katsotaan nyt, jospa hyvinkin nyt. Mordia minä haastan aina, että pitäisi muallata. Että saahan tietää, josko mä just tämän muualoisin nyt sitten. Antaa nyt kahta. Onko tähän niin saatavana vielä? Onko tämä just tähän? Onko tässä lukota, että tähän niin saa telaa? Tähän sai telaa. Onko tässä on tuota... Siinä varmaan luku on. Tämä on lailla, että se on vielä. Minä tuossa jo pari tuota tarjosteloja, mutta tuota, en tiedä, onko ihan näin vanahan koneessa ihan hyvä idea sitten se. Se aika koville tuo voimansiirto ehkä joutuu. Se kuulemma, kun tuon näissä tuo taka-akselit se katkaisuu. Tuo... Joo. Niin se jotta, telaa. Niin, jotta se on tiukalla muutenkin näissä, sitten kun telaa vielä pistetään. Niin. En tiedä, että olette, ei ehkä hyvä idea ole. Voi olla, että eikö sulla ole telakoneet tulla tallissa? Niin, no on jos semmoista tullut. No ei mulla oikeastaan kuin ojankaivuokka hirveästi. Ei ole, saatan ihan tämmöisen umpisuolemman. Tosin oli kyllä viime syksynä mulla oli vuokralla oli telakone, kun tuolla mätähtin, niin oli kyllä pehmittä perä. Joo, minä muistan niitä videoita taisin kahdellakin jonne. Hän meni alamaunua myöten, niin meni muvassa tuolla. Joo, mutta sieltäkin vaan se levit. Kyllä, pikkusen jo hirvitty, että mitenköhän tämmöistä. Onneksi siellä kuitenkin sen verran oli jotta pohjalla, että pääsi pohjalla. Oletko sinä kuitenkin kälifirillä suona sen veitty? Niin, voi. Niin. Kyllä se siellä sitten ihan, mutta kun toiset sanoo, että olisit mennä ärholla, mutta ei semmoiseen hirveitä kiviikkoja kannokkoa tuolla, niin ei ehkäkään olisi kannattanut mennä. Niin. Muutenkin oli jo silloin remontissa toissa kesänä se vetopuoli tuossa ärhossa. Eikös me tuolla jossain silloin RH:lla, oliko se tuolla koivikon takana? Se oli tuossa koivikon keskellä suurimpi. Nyt on metri lunta siellä. Siellä on nyt. Siellä pitää tulla sinun koekaivu tälle tekemään. Kunhan kesää. Niin. Ja silloin ei varmaan, jos panet juhannuksen jälkeen jo vähän sulas noita lumia. Niin, toivottavasti. Onhan se tuota niin... Nyt on kuitenkin, niin tuo varmaan metri löytyy tuosta. On sinne aika paljon kyllä. Traktorilla heti niin työn... Tuohan ei varmaan edes lingottu edes älyttömästi. No ei se ole, tämä tie on niin. Vaan tuossa. Mutta näkyy, että on siinä muuten lunta. Se on se traktori etuaksel työntää reilusti, kun lähdet tuon. Tällä ajoin vein noita uunista noita hiiliä tuonne koivikon keskelle, niin ei piti välitä kääntyä pois. Työnti keulan, niin tota... Tätä myöten työnti tuli tuosta etuakseli yli. En ruvennä sitten rulloamaan. No joo, se on sitten varmaan, olis mennyt pitänyt, pitikö jo kaivulaitteella vai tuliko se vielä kuitenkin jälkiä pitkin kuin... Tulipa kittelemällä pois. Joo. Näkkihän tuota, on tuo jossain syvässä käynyt lumeissa, kun vantteet täällä on. Niin, mutta ketjut on pitää olla melkein, ilman ketjuja kyllä ei pääse meni. Joo, ei meilläkään ei ollut edes niitä, kun ei sillä talavella oikeastaan ajettu. Joo. Täällä nyt on joutunut lumia siirtelemään, että varmaan ensin minä tullut puusäkkiä ajeltua. Niin. Onneksi löytyy vanahat on nuo massikan. Massikkaan tuli uudet ketjut joku vuosi sitten, niin nuo oli vielä. Sain niistä vähän pätkimällä niin jonkunlaiset ketjut. No ihanhan nuo on hyvän näköinen. Ne mennään näin piha-ajossa, niin mennään. Ja iso apu verrattuna tuohon kumipyörään tuommoinen. Onhan minä
ensimmäisen kerran työntelin lunta tuonne navetan tuonne piättyyn, missä on isot kasat, niin sinne jäi jo kiinni. Niin kuin ei ollut ketju. Niin. Eihän se tuommoinen rengas tarvitse kerran pyörähtää, niin se ei siinä istu. Niin, se oli tuossa Wortin pyöräkoneessa. Se ei tarvitse, vaikka nelivetoa kerran pyörähti pyörät, niin se oli siellä jäätikkä alla. Kyllä. Etkä pesy minnekin. No samahan se on moottorikelekassa, jos tuonne vetteen, niin kuin katsottiin sinun kanssa sitä vetolenkin neuvoa. Niin. Siellä on oikein nyt, niin pääsit metästä pois. Joo. Ei ole vielä tarvinnut vettä millä tuota kelekkoa, mutta ei kiitellä. No ei. Kohta on kohta jumi. Mutta ei niin kuin sanotaan sillä, mikä mulla on eka kelekka, sillä ei tämmössä lumassa ei pääsisi minnekin. Ei, sehän oli kappeja se. Kappeja ja lyhyt telana, ei niin sillä ei. Mulla oli kanssa se ihan pätkä, oli se, niin sehän istus tuohon samaan. Niin ei se, se on tosiaan, että heiluttele sitä ja ties sitä ja tämän, mutta ei se, kun ei mä näin, niin se ei. Se oli hetkessä, oli kaivas itse heinät lenti. Joo, se kun se puttoo pystyasentoon. Eikä pakkia eikä mitään. Joo, ei ollut mullakaan silloin. Se oli tuonne reitille se minun nimi, mikä on. Niin, sehän pitää sitä. No ekana talvena se mä. Semmoinen talvi oli silloin, että ei juuri tiellä. Just pysty pellolla ajaamaan. Se oli omituinen talvi silloin, se yksi talvi. Olisiko se ollut silloin 4 vuotta sitten? Niin. Se oli ehkä 3 tai 4 vuotta sitten. Hän oli tosi vähän. Niin, semmoinen oli. Olikos minä vielä taisin Bernerillä olla tuolla töissä taisin. Viikonloput tein aina savotto. Joo, niin. Ei raktorissakaan ei ollut ketjuja mulla tuossa tekoraktorissa koko talven. Viiatti oli silloin raktorin. Joo, se oli sitä aikaa. Kyllä ei ollut vielä Walter. Ei. Mä kalusto vaihtuutti monenlaista. No onhan se Valtra pysynyt ja verkut on kuitenkin pysynyt ja taavetti. On taavetti ja pikkutaavetti. No sitä et ole varmaan nähnytkään pikkutaavetti. Liveen. Ei, niin, oliko se tiedä jo? Hetkinen, milloin se tuli pikkutaavetti? Vai tuliko se jotain kuin toissa kesänä tuli pikkutaavetti? On se ollut tuolla, se on. Jaa. Tätä rakennustahan sitä silloin tehtiin, kun minäkin kävin ekaa kerran tällä kurouttajalla. Joo, niin, sinä nostelit pellit katolle. Kyllä. Tämähän on kyllä tullut jatko jos. Niin. No tätä et on varmaan, vai näin? Oli se täällä jo silloin viime. Joo. Hetkinen, sehän on toista talave jo tämä jatko taitaa olla. Viime talave oli ensimmäinen. Sinnepä se pitää ottaa pikkuhiljaa sitä siinä öljyjä vaihella ja muita tässä kesällä. Joo. Nytpä sitä on länkkäriä ihasteltu ja katoottu ja. Se oli kyllä hyvä, kun iso kiitos siitä, kun sain sitä kamera-apua. Joo, niin no tärkeä. Ei mitään. Kollegalle niin pitää sen verran kyllä, jos pystyy. Kyllä. Ja eiköhän myö taas tavata videomerkissä vielä, että mä varmaan viimeiseksi meille jää. Eiköhän me kesän korvalla nähdään vielä. Niin. Eipä sinä, että on mukava sunnuntaipäivä. Kyllä oli. Ja minun puolesta morjensta tänne minun kanavalle kaikille. Ja. Joo. Joo, kiitoksia minunkin puolesta. Ei kun kevättä. Joo, ja sinnekin niin näin. Murkkamani toivottaa kansa sinun kahtojille kevättä. Ja tilatkehan minun niin kanava, jos sä tulet näkemään. Murkkamanin kanava. Siellä on kansa vähän erilaista. Ja. Onko sulla nyt ollut niitä kurottajaa? Ei joo, kun nyt ei ole päästy tuonne ken työmaalle semmoisille. Se on vähän, ne on aina vähän haasteellisia, kun ne ei anna kuvata, niin joo. Se on nyt vähän sitä ongelmaa tämä on. Joo. Mutta on sillä muutamia pätkiä löytyy kyllä, kun pistää, että ihan mielenkiintoisia niitä. Joo. Se on aina noissa ongelma noissa, että niinhän se on. Ei anna niitä salloa voi kuvata. Niin, no ei niistä tullut. Saattaa lähtöä tulla virmasta kyllä. Kyllä, niin ei se, sitä ei voi silloin tehdä. Niin. Jes, mutta ei kun sunnuntakki. Morjensta.